Rematailla ja Bounty Gotta Viger-sarjassa on päästy siihen pisteeseen, että jakso 20 on luvassa seuraavana. Vastassa on Snipe Niko alaviivalla siinä välissä. Huomioikaa alaviiva. Ja Bounteja nyt ollut siis tässä. Siinä oli pieni Viger-rypäs, nyt on ollut taas Bounteja vaihteeksi. Ja Snipe Niko on oikeutettu siihen, koska hänellä on 5 liigamestaruutta täällä näin. Kokonaista sitten on jonkinlaiset, mutta kokonaisuudessaan statsit onlineissa tuollaisia. Tässä on 202-298. Huomataan, että onko tässä statistiikoissa jotain nyt pielessä vai, mutta onko offline-pelejä tullut pelattua huomattavan paljon tässä näin. Ja kaiken kaikkiaan sitten, kun katsotaan tästä tämä arvioitu ykköstivärin voittoprosentti, se on 59. Elikkäs semmosille jätkille on tullut tästä kyllä tappioitakin ja kuitenkin 5-kertainen ykköstivärin mestari, niin nyt koitetaan siihen, että mihin mä en pari viime peliin oo pystynyt, että pystyis pelaa niinku tasaisen pelin koko 60 minuuttia. Et pitäis niinku jaksaa, ettei se oo se vaan eka erä siinä hurlum heitä pari maalia ja sitten turpiin tulee lopussa ja huolella. Tää tiimi on, no se on suhteessa edelliseen, niin voisin sanoa, että pienimuotoinen helpotus, mutta no tää nyt mistään niinku loppujen lopuksi ihan hullu tiimihän tää on. Siellä on tota ykkösketju näkyy siinä, kakkosessa on Toffoli, sitten toi on Movku, toi on Kuznetsov, toi on pakko olla Kuznetsov toi sentteri tossa. Se Niederreiter, kolmosessa Kessel, Bergeron, Dreisaitl, nelosessa Zetterberg, Kessler, Gaborik. Sitten täällä on 88-versio merkkipaalu Brian Campbell. 88 Hutlive, Vlasic, Mov Kruunval ja Bren Bröns Bishop maalissa. Okei. Ja keskeytykset, no mä vähensin ne kyllä tästä. Siinä oli keskeytysprosentti 3, siitä lähti muutama peli pois ja se laskettiin mukaan siihen lopulliseen voittoprosenttiin. Ja mä muuten mä tuin tästä invaamaan äijän ryhmään, koska sanoi, että saa mikin käyttöön. Kuuluvos? Terve. Sä halusit juuri nimenomaisesti tämän kyseisen kellonajan 4 ja 5 väliltä, liittyykö tähän jokin juttu kenties? Että vain juuri tämä just kellonaika? Just sopivasti pääsee koulusta tähän. Aa, että sä oot semmonen... Hyvä pelata sinne väliin. Kerpas tässä ensin, että paljon sulla näyttää hyökkäyspuolustus? Sisäiskä hyökkäys, ysimellä puolustus. Okei. Okay. Niin tässä näin, että sä oot sitä mieltä, että paras pelivire on just koulun jälkeen. Onko näin? Joo, no en mä siitä tiedä, mutta nyt on hyvä aikaa pelata tässä illan. Ja tossa on Bisopilla tommoset lukemat. Mites tota tän pelin suhteen, niin mitä sä uskot, että tässä tulee käymään? Kyllä mä uskon, että mä turpaa saan, mutta en mä sit tiedä paljon. Jai. Nyt kyllä ladot paineita mulle siellä pelottavaa. Pitäis kyllä pystyä sitten taistelemaan näitä sun uhkauksia vastaan. Koska... Katsotaan nyt jos pari maalia tähän saa. No niin, sieltä tulee pari. Voi että, se on kyllä petollisen vaarallinen se pari käsite. Se voi meinata vaikka mitä. Näin se peli alkoi nopeasti. Heti jätän sulle one-timer-paikan auki ekan minuutin. Sä kuulostat ihan samanlaiselta kuin minä joissain tietyissä peleissä. Oho, tulipas maali. Mitäs ihmettä? Mähän kyllä yllättetään. Tää Kautro on vähän huono, tää on noin pikkainen kaveri. Just tuli toi Hetman. Joo, mutta huomaa. Se just äsken taklas jonkun Myersi. Tää on tää EA-fysiikka tuossa. Ahaa. Oliko tuo lätty? Kyllä. Okei. Mitäs sun prosentit oikein sanoo, kun sä vedät oikein lämärisyöttöjäkin siellä? Tää sun sijoittuminen nyt on ensinnäkin ihan semmoista, että mietin, että mitäs ihmeessä mä pystyisin lähteä tästä oikein selvittämään sua. Ei edes Lauri pääse tulemaan, kun sä karvaat kiekkoon. Sulla on vieläkin se yksi veto, eiks niin? Varmaan jo. Mullakaan ei oo vielä yhtään veto. Oi. Tuota noin, niin... Tää on jotenkin semmoista kuvastavaa, että jos tässä katsojat muistavat edellisen pelin, niin mä käytin ihan vastaavasti ton mailan menetyksen hyödyksi. Ja sä sait sen kiekon mukaan tosta noin. Mut nyt mä sain kiekon haltuun, mutta siinä oli joku edessä. Pomppi. Kyllä tosta nyt taas siellä oli joku muuten joku maila levällään siellä. Sun toinen laukaus. Ollu, onko maali? On.
No. Se on kyllä harmi, että sieltä ei sieltä leaderboardilta näy enää laukaisuprosentteja. Ne olisi kiva tietää. Niin. Välillä tulee tämmösiä hiljaisia hetkiä, kun tää keskittyy. Ei sinällänsä. Se on mulle vaan niinku semmosia harmaita vaiheita tulee jatkuvasti ja niitä ei aikaisemmin ole tullut niin paljon siihen vastustajan pelitapaan vastaan, niin aiemmin se meni silleen, että mä opin sen nopeasti ja sitten mä pystyin kompensoimaan sitä vastaan ja tulee esimerkiksi takaa, mutta nykyään se menee toisinpäin. Kuinka kauan sä oot muuten videoita kattonut? En mä tiedä, on tosta jo jonkun aikaa. Joku kaveri varmaan on. Niin sä tiedät mun pelityylin sit kuitenkin. Että... No kyllä varmaan. Eikö se pelitapa etu on, jos sen tunteminen niin etukäteen, niin se on yksi isoimmista eduista, mitä voi ylipäätään olla. Sä ajattelet tommosia poikkikentän lättyjä tolleen niinku hyökkäysolueelle, että se näyttää, että se olisi melkein paitsi, mutta sit se ei ookaan. Ei tästä tule mitään. Sitten tossa mulla niin... Se pelailu, se ikään kuin se vaan se pelailu näkee sillä just tommosissa tilanteissa, että mä en pyri tarpeeksi nopeasti irti kiekosta. Se johtaa vastahyökkäyksiin, se johtaa jäähyihin. Pahimmillaan se johtaa oman alueen kiekon menetyksiin, mistä tulee tosi helposti maaleja. Tuutko maaliin? En. Mä en häntä. Ei kannattanut. Ei mees veivit tällä hetkellä. Mutta eikö mun peli lähde yhtään käyntä? No ai mun sit lähtee vai? Joo. Kyllä tää on kyllä aika brutaali myös. Kyllä vähän tämmöstä. Nyt tulee maali. Eh. No niin, tulee tänne. No ei. Pikan sekunnin cheese tulee. Kyllä se melkein tulikin. Kumman puolella sä oot tossa finaalissa? Lappara. Miksi? Kyllä sen saas nyt tänä vuonna tulossa. Sain tässä eräs huima 2 laukausta. Ollut tota aika tasasta. Sulla on taas fyysistä peliä. Se on siinä, kun ei oikein pysty edes taklaa sun äijät siellä, vaikka mikä olisi taklaustaito, kun koko luokka on mitä on. No nyt ei kyllä mitä? Tossa oli kyllä, mitä mun masoni ei edes liikkunut tuolla maalin sulla. Toi kyllä meni vähän liian helposti. Se jökötti paikalle ja sinne jäi tyhjä maali. Siinä oli varmaan vaan liikaa maski. Maskivaikutus on näköjään tänä vuonna. Niin, no se vanhassa NRS:ssä, kun niin se antoi keinon, millä saat kiekon, niin oli se taklaa. Vielä noin 14 oli mahdollista taklaa takapäin, mutta totta kai se on paljon helpompaa pelaa, jos on aggressiivisempi. Elikkä, niin. Yes. Tossakin vaikka olisi mitä voinut tehdä, mutta ohi. Pysiäsi laukomisella. Eipäs meekään. No en minäkään. No, alkaa tulla aika uhkaavasti niitä tilanteita sulle. Oma maali. Joo. Kyllä se kulminoituu tämmösiin tilanteisiin. Että parempi lopettaa ajoissa vaan. Ei varmaan sitä näin pitänyt kyllä edes mennä näille peleille. Kyllä se vaan pomppii taas muistakin. Nyt tulee noin. Mitäs tässä sanois? Ja näin. Nyt on niinku pakko tulla käytännössä maali. Aha. Siinä oli joku välissä sitten. No kohan jäähyy tulla. No, mitä just sano? Varmaan 43 puoli sekuntia jäljellä, niin se tarkoittaa tässä kohtaa aika lisää. Niin ja sitten sun voittomaali tällä hetkellä on Myersin oma niin se maali. On mitä on. No huhhuh. Toi ei kyllä ollut mun tarkoitus tuossa. Noin se sulle pomppi se kiekko siihen niin. Huhhuh. Ei se riittänyt taaskaan. GG. Joo, voisin itekin sanoa niin kuin ihan vaan niin kuin muodon vuoksi, mutta tässä oli päivän voittomaali. Ekalla minuutilla alkoi taas. Loppua ei näkynyt. Pikamyynti oli 80 coins. Sinne meni. Jokit. Päivä jatkuu.
Tässä vaiheessa mä en vaan tiedä, että mikä väsymyspiikki mulla on päällä, että anteeksi kaikille katsojille siltä osin, että mä en pysty latautumaan nyt niin kuin mä haluisin itekin. Mut sinällänsä on tässä nyt puoli onni. Ei tässä nyt pelejä oo moneen päivään nyt tässä. Kattoo mitä tapahtuu. Mä nyt lopetan tätä tähän. Ja sit se niinku tunnetason muuttaminen kesken sen pelin, että mä lähdin tähän niinku peliin niinku alunperin semmoisella mentaliteetillä, että tästä nyt voisi todennäköisesti jopa olla ihan hyvä mahdollisuudet voittoon tossa pelissä. Ja sitten se peli etenee. Ja sitten se niinku ennakkokäsitys ei tule toteutumaan. Niin se olisi paljon vaikeampi sopeutua siihen, ja se näkyy tässä nauhoituksessa. Mut sitten esimerkiksi se edellinen peli, mikä oli Sadapoikaa vastaan, niin mä lähdin siihen jo semmoisella alun perkin semmoiselle mentaliteetille, että mulla nyt tuskin tulee olemaan mitään mahdollisuuksia, niin se oli paljon helpompi sopeutua siihen lopputulokseen ja sitä kautta siis siihen selostamiseen niinku ironialla, ironian keinoilla. Toisin kuin tässä taas tuli vastaan semmoinen äijä, josta mä en oo ikinä kuullutkaan, ja sitten pitää koittaa olla siinä vähän asiallisempi kuin suhteessa siihen, että semmoseen pyyntimiesjätkään, minkä kanssa on ollut tekemisessä niinku sen koko EASL-sarjan ajan käytännössä ja ennenkin sitä. Nämä on tämmösiä pieniä detaljeja, mitkä lopulta vaikuttaa yllättävän paljon sit siihen lopputulokseen, että minkä laatusta materiaalia pystyy tuottaa. Mut jos nämä tulokset jatkuu samanlaisina, niin varmaan lisää avautumista luvassa myös jatkossakin sitten. Mene ja tii.